Myyntikatetarvelaskelmassa on keltaisia soluja täällä taulukon sisällä. Nämä on sitä varten, että käyttäjä voi itse syöttää näihin soluihin haluamansa tietoa ja ohjelma suorittaa laskentaa valkoisiin soluihin. Lähdetään miettimään ensinnä myyntikatetarvelaskelmassa, kuinka paljon yrittäjä haluaa saada itselleen palkkaa, eli sitä palkkaa, mikä on se niin kutsuttu käteen jäävä osuus. Laitan esimerkiksi tänne nyt vaikka 1600 €. Eli ohjelma laskee automaattisesti vuosiansion, nettoansion tähän. Sen jälkeen laitetaan henkilökohtainen veroprosentti, laitan siihen nyt vaikka 22, ja taas ohjelma suorittaa laskentaa. Jätetään korot ja muut rahoituskulut sekä poistot ja lainanlyhennykset tässä vaiheessa käsittelemättä, koska näihin me emme vielä tässä vaiheessa tiedä sisältöä. Tiedämme sen vasta sen jälkeen, kun olemme käyneet läpi pääoman tarpeen. Seuraavaksi alamme miettimään kulurakennetta. Kulurakenteen selvittäminen yritystoiminnan näkökulmasta on yksi ensiarvoisen tärkeä asia. Sen pohjalta pystymme selvittämään sen, että paljonko meidän todella pitää tehdä sitä myyntikatetta, eli se rahamäärä, jolla me pystymme kattamaan nämä yritystoiminnan kulut. Mikäli yrittäjällä on työntekijöitä palkattuna, tähän budjetoidaan kiinteät palkat sivukuluineen. Jos toimimme vuokratiloissa, budjetoimme kuukausittaisen vuokran määrän. Nämä hinnat, joita tähän laitetaan, nämä ovat arvonlisäverottomia hintoja. Seuraavaksi mietitään yrittäjäeläkevakuutusmaksun suuruus. Ja yrittäjähän voi itse määritellä työtulonsa. Eli tämä työtulo ei välttämättä ole sama kuin mitä se todellinen yrittäjän saama tulo, verotettava tulo. Jokaiselle vuodelle on määritelty yrittäjäeläkemaksun prosentuaalinen suuruus. Ja ajatellaan nyt, jos laitamme tähän työtuloksi 20 000 €. Tälle vuodelle yrittäjäeläkemaksun perusteena oleva prosentti on 22,5% alle 53-vuotiaalta henkilöltä. Eli laitetaan tähän 22,5. Ja seuraavaksi voimme laittaa alennusprosentin. Tämä alennusprosentti tarkoittaa sitä, että henkilö, joka eka kertaa alkaa yrittäjäksi, hän saa tietyn prosentin alennusta tästä yrittäjäeläkevakuutusmaksusta, ja tämän vuoden alussa tämä alennusprosentti muuttui 22. Tätä saa 4 vuoden ajalta. Ja ohjelma laskee kuukausittain maksettavaksi tulevan yrittäjäeläkevakuutusmaksun määrän. Seuraavaksi mietitään ja budjetoidaan näitä muita kuluja. Ajatellaan, jos me ilmoitamme lehdessä esimerkiksi vaikka kerran kuukaudessa pikkuilmoituksen, se tekee vaikka 50. Internet ja puhelin, tähän budjetoidaan myös oma web-saitti, laitetaan siitäkin vaikka 45 €. Sähkö, lämpö ja vesi, mikäli toimimme vuokratiloissa ja vuokran hintaan ei sisälty nämä yksiköt, budjetoidaan siihen sopiva summa. Pienhankinnat on seuraavana. Pienhankintoja on kaikki alle 850 € hintaiset hankinnat, mitkä liittyy tähän yritystoimintaan. Ne voi olla esimerkiksi jotain tarvikkeita, joita käytetään työn suorituksen yhteydessä, joita ei yksittäin pysty esimerkiksi budjetoimaan jonkun urakan hintaan. Tai sitten näitä pienhankintoja voi olla esimerkiksi työasut ja niin edelleen.
Konttori- ja toimistokuluja kertyy esimerkiksi postituksesta. Kirjanpitokulu, laitan siihen nyt esimerkiksi 80 € kuukaudessa. Vakuutukset, yrittäjän ja yrityksen vakuutukset kannattaa kilpailuttaa muutamassa yhtiössä. Kirjat, lehdet ja jäsenmaksut. Eli kaikki ne kirjat ja lehdet, jotka liittyvät yritystoimintaan, ne voidaan budjetoida yrityksen kuluiksi. Jäsenmaksuja on esimerkiksi Suomen yrittäjien jäsenyys, mahdollinen yrittäjien työttömyyskassan jäsenyys ja sitten eri toimialoilla on myös erilaisia yhdistyksiä, joista saattaa kertyä jäsenmaksua. Tietyillä toimialoilla jatkuva kouluttautuminen on ensiarvoisen tärkeää pysyäkseen ajan tasalla ja ammatillinen osaaminen huippukunnossa. Koulutukseen kannattaa budjetoida tietty määrä kuukausitasolla. Joskin se sama summa ei joka kuukausi kulu, vaan se kumuloituu sitten kokonaissummana tähän valkoiseen sarakkeeseen. Edustuskuluja. Esimerkiksi jos vaikka neuvottelut asiakkuuksien saamiseksi edellyttävät lounastamista ynnä muuta, siihen voidaan budjetoida tietty määrä kuukaudessa. Ulkopuoliset palvelut on seuraavana. Ja ulkopuolisia palveluja on esimerkiksi siivouspalvelun ostaminen, vartiointi, hälytysjärjestelmä, ylläpito, mitä kaikkea tähän yritystoimintaan sitten liittyykin. Seuraavaksi huollot ja korjaukset. Korjaukset ja huollot. Eli mikäli yritystoiminnassamme on koneita ja laitteita, joita joudumme huoltamaan, ellei niissä ole erillistä huoltosopimusta, niin tähän me voimme budjetoida tietyn hinnan kuukautta kohden, paljonko esimerkiksi joku tarkistushuolto tai joku muu maksaa. Samaten, jos meillä on auto käytössä, niin voidaan autokustannuksia budjetoida tietty määrä kuukautta kohden. Ja sitten siellä on vielä lopuksi muut-niminen kustannuserä, eli sellainen erä, jota ei erikseen ole tuossa mainittu. Ja tämän jälkeen päästään näkemään se, että mikä on se meidän myyntikatetarve, kuinka paljon meidän pitäisi myymistämme tavaroista, tuotteista tai palveluista saada itsellemme sitä niin kutsuttua voittoa, jolla me pystymme kattamaan nämä kiinteät kustannukset. Mikäli tässä vaiheessa pystytään myös budjetoimaan muuttuvia kuluja, eli ostoja, ne voidaan tehdä tässä, mutta sitä varten meillä on olemassa myös sitten tuo taloussuunnitelma. Tämän jälkeen laitetaan vielä yrityksen käyttämä arvonlisäveroprosentti. Ja tänä vuonna se perus, eli yleinen arvonlisäveroprosentti on 24. Nyt pääsemme summaan. Tässä tapauksessa 4 438 €,